Niin, tässä on uusittu versio ohjeesta, miten teen PowerPointilla ruutukaappausvideon, eli miten nauhoitan tietokoneen työpöydällä tapahtuvat asiat videoksi ja liitän siihen puheen, mahdollisesti oman kuvani myös. PowerPointin etuna on se, että se on yleinen ohjelma. Sen haittana on se, että siihen ei voi sitten lisätä tavallaan eri lähteistä tietoa samalla tavalla kuin vähän kehittyneemmissä ohjelmissa voi. Kehittyneempi ohjelma on semmoinen kuin Open Broadcast System, OBS. Sen saa ilmaiseksi netistä ja voi ladata omalle kotikoneelle, työkoneelle, sitä ei vissiin voi asentaa. Se on open source ohjelma, sitä voi käyttää ilmaiseksi. Mutta siis PowerPointilla, sillä voi tehdä 2,5 minuutin mittaisia videoita. Käynnistetään PowerPoint. Valitaan tyhjä esitys. Välilehdestä lisää, mediatiedostot ja näyttötallenne. Ehkä jossain versiossa se on eri paikassa, mutta näyttötallenne on se, mitä etsitään. Ja napautetaan sitä. Tarkistetaan, että tallennusosoite, eli kursori tulee mukaan. Tämä on harmaana. Ja tämä ääni tulee mukaan. Tämä on harmaana. Ja tietenkin oikea äänilaite pitää olla Windowsin asetuksista valittu sitten, jos haluaa hyvälaatuista ääntä. Ja sen jälkeen valitaan se alue, jota kuvataan. Se voi olla koko ruutu tai se voi olla joku pienempi osa sitä. Eli vedetään tämä alue koko ruudun kokoiseksi ja lopulta painetaan tallenna. Käynnistyy tämä lähtölaskenta ja nyt sen jälkeen kaikki, mitä mä teen tällä ruudulla, tallentuu videolle. Mä voin avata nettisivuja ja ne tallentuu tälle videolle. Mä voin käyttää vaikka OneNote-ohjelmaa. Mä voin kirjoittaa siihen. Ja näin siitä tulee osa sitä videota. Mitä tahansa ohjelmia voin kuvata tällä tavalla. Ja sitten kun mä oon valmis, niin mä menen tänne takaisin tähän valikkoon. Tuolta yläreunasta se avautuu, kun menee hiirellä sinne. Ja painan stop. Ja hetken päästä tämä video ilmaantuu tähän PowerPointin dian päälle. No, mä voin tehdä siitä osan PowerPoint-esitystä, mutta nyt mä haluan irrottaa tämän videon tästä PowerPointista, käyttää sitä itsenäisenä tiedostona. Joten menen tämän videon päälle, katson, että se on valittu, ja painan hiiren oikeaa painiketta, kakkospainiketta. Ja täältä löytyy tämmöinen valintavaihtoehto kuin tallenna media nimellä. Napautan sitä ja sen jälkeen tallennan tämän haluamaani paikkaan. Näin. Ja tämän jälkeen PowerPointin voi sulkea. Sitä ei tarvitse tallentaa, eli sitä PowerPointin varsinaista tiedostoa ei käsitellä. On se nyt erillinen uusi MP4-videotiedosto, jonka voi sitten käyttää mihin tai miten haluat. Näiden editoiminenhan on Windowsilla helppoa. Mennään hiirellä sen päälle, painetaan jälleen hiiren oikeaa painiketta, avaa sovelluksessa, avataan tämä valokuvat-sovellus. Näin. Ja nyt sen jälkeen kaikki, mitä mä teen täällä ruudulla. Stop. Näin. Ja sen jälkeen täältä muokkaa ja luo valikosta. Luo video, jossa on tekstiä. No, piirrä vaihtoehdollakin saa mielenkiintoisia asioita. Nyt luo video, jolla on tekstiä. Ja avautuu tämmönen. Ja annetaan sille nimi. Ja sen jälkeen mä voin useista videoklipeistä vetämällä niitä tälle janalle, järjestelemällä niitä edestakaisin,
tehdä yhden pitkän videon. Voi rajata niitä, jakaa niitä osiin, lisätä kuvatekstejä ja niin poispäin. Ja sitten kun mä oon tyytyväinen, niin mä painan tätä viimeistele video vaihtoehtoa ja tallennan tai vien tämän videon sitten haluamani paikkaan. Ja siinä hetki kestää, kun tietokoneesta riippuen sitten tämä ohjelma renderöi. Ja nyt sen jälkeen kaikki, ja nyt meillä on siitä alkuperäinen videofaili ja sitten tämmöinen, joka on tehty Windowsin valokuvat-ohjelmistolla. Se on vähän pienempi kooltaan sitten. Tämmöinen opas tällä kertaa.